Toivotaan, että pakkanen oikein kovasti nousee. No, rupeaa tiivaa. Mä olin joskus, olisikohan ollut 99, niin tuolla pohjoisessa semmoisessa tilaisuudessa, siellä oli seminaari ja siellä oli 39 astetta pakkasta ja siellä oli ilmakompressorilla hoidettu avanto, että kyllä sielläkin tuli käytyä. Mutta olihan se sentään 40 astetta lämpimämpää se vesi, kun se ilma. No. Siellä kävi niin oikeastaan mieleen. No. Kyllä. Kuuliko Pekka? Mun mutsi haukkui sun kumaa, että olipa kamala. Mä heti juoduin. Repikää sivuun, mikä se oli. Niin se haukkui mikään kumaa, että on vielä kamalampi. Ei pahita tästä. Jonkun vaikutuksen on tehty. Pääasia tekee vaikutuksen. Paikalla oli myös Pirkettä Levuun ja hänen siskonsa Päivi Levuun. Täällä on kaksi mummailla maikkonia mukana. No niitä nisuja tuolta, jotka on nisunsa maksanut. Tuossa on nisuja, jotka on kiinni. Minne se hiekkava? Joo. Näyttää hyvältä. Kiitos. Ja sitten tässä on Pirren sisko Päivi. Jos mä ymmärsin oikein, niin säkin oot tehnyt tonne jotain. Joo, mä viime talvena aloitin öljymaalauksia ja siellä on kaksi näitä ensimmäisiä töitä. Suvilahden rannalta ja sitten mun oman koiran muotokuva. Myös ulkomaan toimittajamme oli paikan päällä. My name is Dong Huiwen. I've been in Finland for 5 months and now I'm having an interview with this lady. And so, could you please have a general introduction to this book? Well, about this book, yeah. It's an internet Facebook group called Underground Finland. And we decided to make a common book, so everybody who belongs in this Facebook group can participate in this book. And it looks very interesting, I must say. So can you turn to your page and... Here is my page. Okay, which page? 49. 49, yeah. So what's your idea of these two pictures? Well, these are icons I have painted. Here is the Saint John from Damascus and the Holy Nicholas, wonder worker. And notice that he is carrying the church, Orthodox Church of Vasa town.
on his arm. Oh, so how long have you been painting? About 15 years. 15? Yes, but now I haven't been painting in 2 years. I'm in the eye constantly. Okay. Yeah, I have a little bit pause. Oh, okay. So, I think that's it. Thank you. Thank you. Vaasalainen bloginpitäjä Tapio Parkkari oli myös paikalla. Risto Jalonen hirvittävän painostuksen jälkeen sai minut antamaan tänne pienen jutun Leif Fädingistä, vaasalaisesta hippiajan runoilijasta. Tämä juttu on aikaisemmin julkaistu netissä ja nyt sitten tiivistetyssä muodossa tässä Underground-kirjassa. Lefahan oli 60-70-lukujen Vaasan ensimmäinen mods ja hippi. Joo, hyvä. Katsojat, tässä vieressäni on Roy Rabb. Nyt on 7. päivä tammikuuta 2010 ja me ollaan täällä Cafe Prosassa ja täällä ollaan tekemässä jotain. Mitä täällä ollaan tekemässä? No joo, mitä täällä ollaan tekemässä? Jotakin. Mun hommani on se, että mun pitäisi hoitaa jotakin videoesitystä, niitä rap-videoita, mitä me ollaan Jalosen kanssa tehty. Että hän tietää loput. Joo. Rap-videoita, tämähän kuulostaa mielenkiintoiselta. Minkälaisia rap-videoita te olette oikein tehnyt? Oletteko siellä ei, meillä on vähän oma tyyli. Se ensimmäisen videon nimi on Rap and Reggae, että siinä on vähän reggae-musaa siellä taustalla. Mutta me esitimme, koska Jalonenhan on runoilija, hän on runot ja runot. Ja me esitetään sitten, me ei ole laulajia, että me niin kuin lausutaan runoa ja sitten vähän musiikkitaustaa ja tuntuu, että se sopii, se on aika hauska homma ja toimii kyllä, että katsotaan, jos ihmiset tykkää ne katsoo, jos ei ne tykkää, ne menee kahville. Pikkuhiljaa voidaan siirtyä katselemaan videoiden ihmeellistä maailmaa. Taidetaan seuraava heti. Varttia, keliä, vanha mänty, äärellä meren, voimaa kallioista, kivikoista, tyrskyistä meren, juuret syvässä, maailman sylissä. Hauskaa elämää. Aina ei voi käsittää, vaan paljon tämäkin, kuollakin, vain osa elämää. Enkä mä sano, mikä on totta.